Tervetuloa uuden videon pariin ja tervetuloa minun sisäpihalleni. Täällä mä oon ja täällä mä aion vastailla teidän esittämiin itse asiassa aika hyviin kysymyksiin. Mä en ole lukenut kaikkia läpi, mutta mä luin vähän tälleen nopeasti ja voin sanoa, että olette yllättäneet itsenne. Taputus teille. Kling, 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 kling. Hyviä kysymyksiä. Katsotaan nyt. Disclaimer. Kun mä en ole nyt oikeasti lukenut näitä kysymyksiä ihan kunnolla kaikkia läpi, niin sit jos mä sanon jotain tyhmää, niin yleisesti ottaen mä mietin sitten editointipöydällä silleen, että ai hitsi, mun olisi pitänyt sanoa tolleen tai tolleen tai tolleen, niin muistakaa, että joka ikisessä mun antamassa vastauksessa, niin siihen on myös mahdollisuus, että siihen on täysin toisenlainen vastaus. Koska aika useasti nämä asiat tulee silleen fiilispohjalta. Huomenna mä saatan olla ihan eri fiilikselle, saattaisin vastata näihin ihan eri tavalla. Mikä on lapsellisin asia, mitä oot tehnyt eron jälkeen? No ehkä mä oon tehnyt sille, että mä oon laittanut mun Instagram-storiin niin kuin sellaisia kuvia, että mä oon muka bilettämässä joidenkin jätkien kanssa tai että jonkun miehen käsi saattaa näkyä jossain jossain illallisella tai jotain tällaista tänään, vaikka mä oon oikeasti ollut vaan himassa ja käyttänyt jotain kivanhoja kuvia. Vähän silleen saanut oman elämäni näyttää siistimmältä kuin mitä se on silleen, että I don't fucking need you. Jos sun pitäisi poistaa kaikki sovellukset sun puhelimesta ja jättää vaan 3, mitkä ne 3 olis? No ehkä Google Maps, koska mä oon aina kadoksissa. mitkähän olisi järkeviä, koska niinku TikTokin ja Instagramin ja kaikki näitä voisi olla koneella. Mikähän se sit olisi? Mä en tarvi sähköpostia, mä en tarvi mitään editointia, mä en tarvi YouTubea, mä en tarvi Facebookia. Mitähän mulla oikeasti on täällä, mitä mä niinku oikeasti tarttisin? Joo, mä pistäisin Google Mapsin, sit kun mulla on tuo tekoälypoe, mä pitäisin sen tekoälyn siellä. Eli siis ChatGPT ja sit siellä on monta muitakin siellä samassa. Ja sit mä pitäisin mun striimaus tän, että mä voin puhelimella striimata. Eli Twitchin periaatteessa. Olisiko se hyvä? Koska kaikkea muuta silleen, siis niinku silleen. Tekoäly, kartta ja striimaussovellus. Hyvä. Mitä biisiä kuuntelet silleen, kukaan muu ei kuuntele? Tää on varmaan tämmönen guilty pleasure salainen. Mikähän se olisi? Katsotaan, mitä mulla on Spotifyssa semmoista. Skipa taas nyt toi. Kyllä mä niinku periaatteessa voisin kuunnella näitä kaikki ihan silleen niinku. Mut jos mä oon jonkun coolin jätkän luona, joku DJ, vaikka joku todella silleen skenää ja niin ehkä mä en silloin laittaisi soimaan tota Mirellan Timantteja. Mä sanon sen. Vaikka se on ihan siis, sehän on ihan saatanan hyvä biisi. Ootko koskaan esittänyt, että et näkisi jotain ihmistä kadulla vaan siksi, että et haluaisi puhua sille päivittäin? Okei, no ei päivittäin, koska en mä näe ihmisiä päivittäin, mutta siis hyvin, hyvin usein. Helvetin usein. Mua inhottaa tavata jotain hyvän päivän tuttua. Ja sitten olisi silleen, no moi, no mitäs sulle? Joo, se on kesätuloillaan sitten. Joo, no mitäs itelles? No sitä samaa. Ja sitten kun me ollaan saatu taisteltua toitosta noin vielä, niin sitten se, että mutta mä tästä jatkan matkaa. Se, että saan sanottua sen, että no niin, mä haluan pois tästä tilanteesta. Se, että no niin, haloo, joo, ai mä tuun. Niin kuin silleen, että I fucking hate that. Mieluummin ei sano mitään, koska ei mulla ole asiaa kenellekään. Mitkä on sun feikkitekosyyt, jotta voit peruuttaa tapaamisen viime hetkellä? No feikkitekosyyt on se, että mun pitää mennä auttaa isiä muutossa. Se on, että mä olin lupautunut auttaa sitä muutossa. Se, että mun siskolla tai jollain on unohtunut avaimet kotiin ja mun täytyy lähteä viemään niitä. Se, että joku on, että auto on parkkeerannut ratikkakiskoille, että tää ratikka on nyt jumissa tässä. Ja tietenkin ruuhka, että mä oon ruuhkassa kiinni. Älkää käyttäkö noin. Tai siis jos mä sanon tän jollekin sulle, jos me ollaan tuttuja tai jotain, ja mä sanon tän sulle, niin siis silloin on mikään vale. Silloin mä varmaan oikeesti auttamassa isiä muutossa, niinku ihan oikeesti. Ootko ikinä re-gifted jonkun lahjan, siis oletko ikinä antanut eteenpäin lahjan, joka on ollut alunperin sinulle? En. Koska ei tyypit ole ostanut mulle lahjoja. Mut mä oon kyllä heittänyt roskiin suoraan lahjoja, mitä mä oon saanut synttärilahjaksi tai joululahjaksi. Äiti osti kerran, mä oon varmasti puhunut tästäkin mun kanavalla ennen. Äiti kerran osti meille, Sulveille ja mulle omat. Ostiko se jopa omat? Mä en muista, mutta ainakin mulle. Kokoon taitettavan hedelmäkorin.
semmoinen todella iso ja massiivinen hedelmäkori, jonka sisälle ei kuitenkaan mahtunut paljon mitään. Ja sitten sä saat kokoon taitettua sen. Helvetin ruma, epäkäytännöllinen. Niin kuin, missä tilanteessa sun täytyisi taittaa se takas siihen säilömisase. No niin, no jos ei sulla ole hedelmä. Siis ihan, siis se äiti antoi sen mulle. Minä marsin ulos ja heitin sen suoraan roskiin. Koska älä anna mulle mitään typerää hedelmäkoria. Anna mulle rahaa tai jotain, mutta ei mitään hedelmäkoria. Mun mielestä se turhan krääsän antaminen, se on vaan niinku, it's so fucking stupid, että niinku, anna rahaa sitten. Jos et sä keksi mitään, mä oon iloinen, heitä mulle femman seteli. Mut älä osta mulle jotain joulukuusen koristeen näköisiä korvakoruja ja kokoon taitettavia hedelmäkoreja ja sitten jotain yliisoja hamamekkoja, jotka, siis en, mä en tiedä mikä hamam on, eikö se ole se pyyhe, mut semmosia, tiettäks, semmosia jotain valtavia, näin. No voisi semmonen valtava mekko voi olla kyllä kiva. Mut niinku, et, tai joku koristetyyny. Ei! No. Paitsi jos on tosi kiva koristetyyny, mutta harvemmin on. Mikä on hölmöin asia, minkä takia oot itkenyt? Siis mähän on itkenyt. Siis oikeesti, jos on menkat tai siis oikeastaan PMS:t, niin silloin mä saatan itkeä ihan mille tahansa. Kato TikTokissa ihan mitä tahansa. Kotiinpaluu, eläin tapaa omistajansa pitkästä aikaa. Kun saukot halailee vedessä, kun ne kelluu tälleen, niin kun, kyllähän se itku tulee ihan mistä tahansakin. Mut kyllä mä oon kans, jos joku on syönyt mun ruuat, se itkettää. Silleen, että jos joku tavara on kadoksissa ja mä en löydä sitä. Mutta mä oon tosi dramaturginen. Mä olen dramaattinen, intohimoinen, hyvän tahtoinen, kaunis, seksikäs. Mut itkupilli kyllä. Kyllä mä itken aika. Jos niin kun galaksit ovat juuri siinä asennossa, että on menkat, tai siis PMS, ja jotain surullista tapahtuu, niin saatan itkeä. Jos on muutenkin ollut huono päivä. Jos sä voisit lukea ihan kenen tahansa ajatuksia, kenen se olisi ja miksi. Kenen ajatuksia mä nyt haluaisin lukea? Kuka olisi semmoinen maailman vaikutusvaltaisen ihminen, kenen ajatukset olisi naistunut? Haluatko mä tietää, mitä Putin ajattelee? En välttämättä. Haluaisinko mä tietää, mitä... No, haluaisinko mä tietää, mitä Elon Musk ajattelee? Mutta en mä ymmärtäessä ole mitään sen ajatuksista. Ehkä mä haluaisin... Hei! Ehkä mä haluaisin tietää, mitä Jim Carrey ajattelee. Joku hauska tyyppi. Mä haluaisin vaan kuunnella sen hauskan juttuja. Mutta en mä... Mut eihän niinku koomikotkaan ja tällaiset niinku... Eihän ne päivisi ole... Tai eihän ne ole silleen koko ajan, että haha. Ketä mä haluan? Kenen ajatuksia mä haluaisin osaa? Kuunnella, lukea. Hirveen vaikea kysymys. Mun on oikeesti mietittävä tota. Nyt ei tuu oikeesti ketään mieleen. Ketä mä haluaisin? Ei mua kiinnosta kuunnella kenenkään Suomen eduskunnan ajatuksia. Ei mua kiinnosta kuunnella presidentin ajatuksia. Pitäisikö mun kuunnella... Kuka olisi semmonen oikein syvä ajattelija? Mut kun sit mä en kuitenkaan tajuis niistä ajatuksista mitään. Jos ne miettii jotain kvanttifysiikka, toidiloi, laboratorio, matematiikka-asioita. Sitten sä oot vaan silleen, että mistä ihmeestä toi oikein ajaa? Mitä toi niinku kelaa? Mitä toi kelaa? Mä oon vaan silleen, että... Ehkä se pitäisi olla joku viihdyttäjä, joku hauska tyyppi. Että mulla olisi vaan niinku kivaa sen ajatusten kuunnellessa. Kuka on maailman hauskin ihminen? Kuka on semmoinen haa-haa-fanityyppi? Ehkä mun pitäisi vai... Voisinko mä bisnesmielessä jotenkin... hyötyä siitä, että mä kuulisin sen ajatukset. Joku niinku, stock market ihminen. Mutta en mä ymmärrä, mä en ihan hirveästi tosta pörssistäkään ymmärrä. Tää on oikeesti ihan siis super hankala kysymys. Ketä mä kuuntelisin? Kirjoita kommenttiin, ketä sä kuuntelisit ja miksi? Koska toi on hankala kysymys. Kuinka monta selfieä otat ennen kuin saat yhden, jonka oikeasti postaat? Monta. Jos se tulee mun feediin, niin sit pitää ottaa monta. Jos se tulee vaan storyin, niin sitten mun storyissahan mä näytän aina ihan peräreijältä. Mut jos se tulee feediin, niin sit se pitää ehkä olla vähän nätti. Sanotaan 15. Mikä on pisin aika, jolloin oot ollut peseytymättä? Siis mähän voin, siis 2 viikkoa vaan, siis silleen, että hiuksia aina pessy 2 viikkoon. Kyllä mä nyt kainalot ja silleen jalat ja tälleen, että kyllä mä saatan välillä ottaa semmosia näin. Ja sitten kun käyttää bidee-suihkua päivittäin, niin sitten ei tuo toosa tai bevanneeruskaan silleen ala homehtumaan. Mut niinku,
2 viikkoa. Joskus sitä vaan haluaa kierriä omassa paskassa. Siinä kohtaa, se, kun alkaa tietää, että sattuu päänahkaan, niin se alkaa kutisee. Siinä vaiheessa on silleen, että no ehkä mä nyt meen. Mutta sekin on vaan semmoinen juttu, että mulle tämmöiset arkiset jutut välillä tuntuu tosi hankalilta. Suihkussa käynti, hampaiden peseminen, no siivoaminen on todella hankalaa mulle. Laskujen maksaminen ja kirjanpitoasiat, don't get me started on kirjanpito. Vaikka mulla on kirjanpitäjä, niin se, että mun pitää lähettää ne kuitit sille, niin se on silleen, että älä haluu. Mä tarvitsin kanssa uuden kirjanpitäjän. Mun nykyinen kirjanpitäjä on paska. Mitä ärsyttäviä tapoja sulla on? Tiedättekö te mitä? Mä olen kehitellyt itse itselleni ärsyttävän tavan ja mä en pääse siitä tavasta nyt eroon. Tai kyllä mä varmasti pääsen, mutta kun mä en itse ikinä huomaa sitä. Eli mä muistan joskus aikoja sitten, minä en maiskuttanut kun mä söin. Sitten joku henkilö mun elämässä teki jotain ärsyttävää. Ei ollut maiskuttaminen, se oli jotain muuta. Sen kunniaksi mä aloin ärsyttää sitä ihmistä maiskuttelemalla. Ja nyt ilmeisesti, ja siis tästä on oikeasti 10 vuotta. Se maiskuttaminen on näköjään jäänyt päälle. Tai sitten mä oon jotenkin vaan aloittanut sen viime aikoina. Silleen joskus. Jos mä oon niinku ihan superajatuksissa, niin silloin mä saatan maiskuttaa. Mikä on sun salainen talentti, josta kukaan ei tiedä? En mä tiedä, onko tää... Ei mulla ole mitään sellaisia. Mut ehkä se salainen talentti on se, että mä aistin tosi herkästi ihmisten energiat. Mitä ne ajattelee, mitä ne, niin kuin vaikka ne sanoo yhtä, niin mä aistin heti, että ei toi pidä paikkaansa. Että mä näen tosi, mä tunnen. Heti jos joku tulee vasta tuosta ovesta sisään, niin mä oikeastaan tiedän heti millä tuulella se on, vaikka se sanoisi mitään ja vaikka se kattoisi mua. Niin mä oon tosi herkkä näissä asioissa. Sen takia niin mulle on aika hankala silleen I take no bullshit, koska mulle silleen, että on rehellinen. Siksi mä niin kuin arvostan ihmisissä eniten rehellisyyttä, koska jos sä sanot mulle, että kaikki on hyvin, mutta kaikki ei selkeästi olekaan hyvin, niin sitten on vaan silleen, että mutta kun mä näen, että kaikki on hyvin, tai silleen, että jos yrittää valehella tai peitellä jotain asiaa tai jättää kertomatta jonkun jutun, niin kyllä mä huomaan sen aika äkkiä, että nyt ei ole kaikki sanottu. Ja saman tien mä myös näen silleen, että onko toi kiva tyyppi vai eikö toi kiva tyyppi, silleen, että haluanko mä hengaa ton kanssa vai eikö mä haluan hengaa ton kanssa. Toki välillä tulee virhearviointeja, koska silloin ego hyökkää kanssa niin kehiin ja on silleen, että tolleen. Ja sitten kun vähän aikaa keskustellut sen kanssa, niin on vaan silleen, et sä ollutkaan sellainen. Mutta se ei johdu siitä. Se johtuu siitä, että ego on tullut päälle, ei siitä, etteikö ne energiat olisi ollut siinä havaittavissa jo, vaan silloin on itsellään vaan semmoinen bitch fiilis. Oletko koskaan kehunut kenenkään kokkauksia, vaikka ne eivät ole olleet hyviä? Äitin. Joo, tosi hyvää kanaa. Mitä liää? Mitä? Tää on ihan taivaallista. Mikä on sun suurin valhe, mitä olet sanonut töissä, että pääsisit töistä pois? Kerran, no se ei ollut valhe, mutta kerran mä jostain luin, että jos sä niinku imeskelet teepusseja, niin sä voit saada siitä semmoisen hetkellisen kuumeen, niin mä tungin mun suun täyteen vihreitä teetä. Oli ihan hirveetä, aivan kauheeta, siis yö. Mut joo, koska se oli vaan niin pahan makusta ja niin hirveetä, niin kyllä mä sain itteni aika sairaan näköiseksi. En mä mitään kuumetta saanut itteni aikaiseksi, mutta kyllä mä oksensin aika silleen näyttävästi ja ei tarvinnut sitten olla loppupäivä töissä, eikä seuraavaakaan päivää. Jos sun pitäisi valita, kumpaa et enää ikinä saisi käyttää, olisiko se meikki vai puhelin? Siis koska puhelimella voi tehdä kaikkea, mutta tietokoneellakin voi tehdä kaikkea. Meikillä voi tehdä tällaisia kauniita eyelinereita, mutta pitäisi kuitenkin niinku arvostaa sitä luonnon kauneutta. Ja sitten jos lentää meikit naamaan, niin voi lasketaaks... Mä en usko, että tässä skenaariossa lasketaan myöskään ripsien pidennyksiä. Mä valitsisin, uskokaa tai älkää... Onks mä niin pinnallinen, että mä haluaisin valita meikit? Koska kaikki asiat mä voin tehdä tietokoneella. Toki se hankaloittaisi elämää ihan sairaasti, jos ei ole puhelinta, koska sitten mä eksyn tonne. Ja mun täytyy kuitenkin päästä juttelemaan mun tekoälylle ja katsomaan TikTokkeja ja hienoja tube-videoita. Mut sit mä olisin ilman meikkiä aina. Mä olisin aina ilman meikkiä. No jos sais valita, olisiks mä sit aina ilman meikkiä?
puhelimen kanssa? Vai olisiko mä niinku the girl with no phone? Vai pitäisikö mun vaan alkaa tää on helvetin hankalia kysymyksiä. Puhelin vai meikit, puhelin vai meikit. No mä en tykkää meikkaa joka päivä, mä tykkään olla puhelin. Mä sanon hei hei meikeille. Mä sanon meikeille heipat. Ja sitten mä käyn ottaa ripsien pidennykset, kesto, pigmentoinnit. Niin. Mut on toi kyllä perseestä, koska miten mä sitten attractaan miehen? Ja lopuksi mä vastaan kysymykseen, olenko minä ja erikoismies erottu? Tätä on kysytty niin paljon. Kyllä ollaan. Me ollaan erottu jo monta kuukautta sitten. Ja me ollaan erottu tasan yhden ainoan kerran. Se, että jotkut sanoo, että meillä olisi joku on-off-suhde, niin se ei pidä paikkaansa. Me erottiin minä erosin hänestä henkisesti jo viime syyskuussa, kun muutin tänne kotiin takaisin. Fyysisesti ehkä tammikuussa. Se on vaan niin, että se oli väärä aika, väärä paikka. Liikaa häiritseviä tekijöitä ympärillä, niin se ei ollut ihan parasta. Toki me ollaan päivittäin, niin kun me ollaan puheväleissä ja jutellaan lähestulkoon päivittäin ja nähdäänkin tosi useasti, että silleen silta ei ole poltettu poikki. Mutta niin, olen siis. Kiitos, että katsoit tämän QA-videon. Mä tiedän, että mä en ehtinyt vastaa kaikkiin kysymyksiin, mutta muuten me oltais tässä koko loppuyö. Mutta big love arvostusta. Kiitos, että jaksoit nähdä vaivaa ja lähettää mulle kysymyksen. Se tulee kyllä vielä joskus esille jollain toisella videolla.